No niin, moi vaan kaikille. Tässä videossa me pelataan mun kaveri Viljamin Fortnitea. Ja niin, älkää välittäkö mun ja Viljamin äänestä, kun me ollaan kummatkin vähän kipeitä. Niin kuin saatatte kuulla. Niin joo, nähdään videon parissa. Ei pelin parissa. Piti laittaa. No niin. Ai. Mä toivon, että mä hengitä tähän mikkiin ainakaan niin kovaa, että ei kuulu häiritse teitä. Oh my god, mä en saa henkeä, mulla on astma. Ase! Tiedätkö aina kun mun ääni? Oota Vilja, nyt se mikki lähemmäs, kun me ei kuulla. Niin, että muistatko, tai tiedätkö kun mun videoissa mun ääni kuuluu niin huonosti? Joo. Ei jumala. Saaks tässä muuten kiraa? Ei ehkä viitti, en mä jaksa editoida. Tää no voi, jos nyt lipsahtaa silleen, niin... Mut ei sille pitsaat! Jaha. Mitä mä nyt niin? Mitä mä säädän? Ukkonen revais, mä hyppään täältä alas. Et hyppää. No ei mulla muutakaan tekemistä oo. Viljavi. Mä olin jonkun ei kun mikä on. Aina voi rakentaa. Nyt hiljaa snappii. Ei kun jonkun vitun. Mä sitten tässä katon snappia vähän samalla, että hälkääpä musta. Mä olin niinku jonkun vitsi iso juttu. Päällä. Ei siellä ole mitään vieressä. Laittaa tulla alas. Oi. Oh. Tää Mitä helvet? Jätä. Älä koske muhun enää. älä koske mulle enää. Vilja. Muistatko Santtu? Älä koske muhun enää. Eikö? Oh my. Mä sain mythikin. Fuck yeah. Tästä tulee my match. Ja Älkää enää edittää. no mä en kestä mitä tää nyt tekee. Tähän. Mä tapoin jonkun botin. No niin, ja totta kai mä sain jonkun eeppisen tästä. Ota toi, jos otan nyt. Olla. Lokki turpaa kiinni. Mä kuvaan video. Oh my! Viljavi! Apu kelpaa! Ai Viljavi. Eikö se näy kun pahassa tilassa? Video päällä. Mä seivasin just. Seivasitko vähän? Toi houkut. Mitä tää nyt tekee? Tää limppari houkuttelee mua. Ai liukuneste. Pakka ette kuulu. Jäi. Mä saan päättää YouTubeen. Onko sulla medali? Ei. Muuten mä varmaan Tarviit sä? Miksi mä kuulen?
Vittu. Eikö niin? Mulla on koko ajan mulla video. Oi, nyt kelpaa. No. Olla ylpeä. Selveys vissiin. Ei kun tästäkään saatan. Ei kun hups. Ei toi hoittaa. Katsojat saa huumoria saa. Oh my god! Mä en osaa ei pus. No ei tullut tästä. Ei kun slurppi! Slurppi! Hiljaa vaan kun mä en osaa puhua. Oh my. Mä toivon, että tässä siis kuuluu tää mun ääni tässä videossa. Toivotaan. Osanotot. Nyt saa kyllä katsojat sitä huumoria. Tää video tulee sit tänään 20. Monesko päivä tänään se on? Ei kun 2. päivä siinä. 20. Jee, mä oon vähän jälkeen jäänyt. Kahdessa asiassa. Oh my god. Mä tuhlasin tohon. Tossa boksissa. Älä sinä. Mä en uskalla paljastaa itteeni. Onko toi kuulut vähän ehkä väärältä? Mene nyt pois! Mulla aukeaa koko aika toi video. Jäi. 2 kertaa 19. Oi, ilmatonnainen. Tää on niin hyvältä. Täältä on tuuletin paikka. Tuu tähän. Kuulolla on tää mua on niin varmaan. Tälää tossa vihu. Eiku en pistää. Onko niitä onkin? Tässä on kunnon boksikin. Lokki päällä no. Räkki toimitaan. Puska tuhat tossa. Räkki. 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 Pro! Niin onkin. Oho, oh la. Per. Älä nyt viiti. Onko sulla mitään shieldia?
No onhan mulla. Kai se on niin hyvä. Tää peli on ihan hyvin. Duo, vastaan duo. VTV tossa on pumppu. Tässä on joku. Jäi. Oh fuck! Täällä on ihan liian. Joo, no mä sain sen vittu. Oh my! Mitä vittu? Chatti, kattokaa! Flippasit sä sen? Häh? Flippasit sä sen? Eikö vittu, kun sai exotic pumppu. Aha, mä oisin yrittänyt. Mä oon kuullut, kun mä kävelin täällä nytikin jollain rare. Ei ku... Vilja, et kuole. Ei vittu. No joo, tää minulta kiitos kun katoit. Niin, moikka!